Moi, mä oon Sonia. Mä oon 16 vuotta, mä asun Helsingissä Ruskeasuolla ja mä käyn Helsingin Rudolstainen koulua. Mä oon puoliksi kuubalainen, mun isä on Kuubasta ja mun äiti on puoliksi perulainen ja puoliksi suomalainen. Mä oon sosiaalinen, energinen ja välillä jopa vähän villikin. Ja mä tuon aina mun oman äänen kuulus, koska mulle mun omat arvot ja mielipiteet on tärkeitä. Ja mä yleensä haluan, että muutkin kuulee ne. Mä haluan esittää mun taiteen linjalla sen takia, koska mä tykkään esiintyä. Mä oon aina tykännyt. Ja mä oon kiinnostunut näyttelemisestä, laulamisesta, soittamisesta, kaikista esiintymisen eri olomuodoista. Ja mä ajattelin, että esittävän taiteen linja olisi täydellinen paikka. Mä oon kaunis, joten mä pyrin täydellisyyteen. Joten mä aina hankin itselleni aikaa opiskelulle. Mä tykkään pistää tasapainoa mun vapaa-ajan, mun harrastukset ja opiskelu. Ja kyllä mä aina löydän aikaa opiskelulle. Ja mä teen tunnollisesti kaikki mun työt, mitä mä aina pitää tehdä. Mulla on valinnaisena draama ja liikunta. Mä oon myöskin opiskelijakunnassa. Mä harrastan tanssia. Mä oon harrastanut tanssia pikkulapsesta saakka. Mun molemmat vanhemmat on tanssiopettaja, joten se tuli mulle aika luonteisesti. Mä oon tanssinut DJ:llä lastenklubilla ja nykyään mä tanssin Dancestilla. Mä oon tanssinut showtanssia, reggaetonia, hiphoppia, salsaa, dancehallia, commercial dancea. Ja nykyään mä tanssin Flavor Dance Crew tanssiryhmässä, jossa me treenataan kisoihin ja eri esityksiä varten. Mä tanssin noin 4-5 kertaa viikossa. Mä käyn mun tanssiryhmän pakollisissa treeneissä ja viikkotunneilla. Mä käyn niitä sen takia, että mä kehittyisin eri tanssityyleissä. Sit mä käyn kansainvälisten opettajien workshopeja, jotka tulee vierelle tänne Suomeen. Tanssi auttaa mua ilmaisemaan itseäni. Ja mä pystyn myös esiintymään isommillekin joukoille. Tanssi on opettanut mulle, kuinka tärkeää on kannustaa muita. Ja se on tehnyt musta tosi hyvän kannustajan. Ja mä toisin tosi hyvän fiiliksen muillekin, koska mä haluaisin, että kaikki olisi yhtä onnellisia ja semmoisessa turvallisessa ympäristössä, missä mä oon oppinut kasvaa. Okei.